Alright, yes. Mun nimi on Matti Puro. Tervetuloa tanssimaan cha-cha-chata. Ihana, että sä oot löytänyt tämän videon. Muista klikkaa tää kanava tilaukseen, niin päästään tanssimaan jatkossakin. Me tullaan tekemään tänään ihan perusaskeleita, tutustuu vähän cha-cha-rytmiin ja siihen latinalaistanssien tanssiasentoon. Ihan ensimmäisenä, mitä mä toivon, että sä teet, on pyöräytä sun olkapään taakse. Niska pitkäksi ja siirretään painopistettä eteenpäin sen verran, että sä saat kannat hyvin ilmaan sieltä. Me ollaan tällainen valmiina lähteä liikenteeseen, ei haluta täältä lähteä. Ja tää antaa meille myös sen mahdollisuuden, että kun mä liikutan mun vartaloa, mä tuun suoraan jalan päälle. Ja kun mä menen taaksepäin, mun jalka menee taakse. Eli me ollaan hyvin aktiivisia koko ajan. Okei, lähdetään liikenteeseen hitaasti. Paino oikealle jalalle. Ja tuodaan vasen viereen askel ja tehdään sivulle yhteen sivulle. Ja askel, askel, sivulle yhteen sivulle. Eli meillä on tässä kaksi askelta ja sasenin. Vielä kerran. Askel, askel, sivulle yhteen sivulle. Askel, askel. Nyt mennään jo musiikkiin. Go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y. Voimakkaat painon siirrot. Ka, go, cha, cha, y, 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 ka, go. Tän askeleen nimi on time step. Aika askel, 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 cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y. Meillä on kädet kannatuksessa, hyljet kannatuksessa ja paino eteen. Cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, go, cha, cha, y. Okei. Paino edessä. Lähetään uudestaan ja lähtee. Y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go. Ja neil on ykkönen, kaksi suoraa jalkaa. Y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go. Halutaan korostaa sitä ykköstä ja kolmosta cha-chaassa. Ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go. Cha cha e ka go cha cha e ka go cha cha e ka go. Paino pysyy siellä edessä. Cha cha, niska pitkänä. Olkapäät takana. Ka go cha cha e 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 ka go. Hyvä. Sitten me lisätään toi time step. Me tehdään seuraavaksi perusaskel. Ja sen sijasta, että me otetaan se askel viereen, me otetaan vasemmalla askel eteen, kol, cha, cha, y, ja taakse, kol, cha, cha, yks. Rytmillisesti tää on puolikas isku, puolikas ja kokonainen. Askel, askel, cha, cha, y, askel, askel, cha, cha, y, ja paino selkeästi eteen. Päästään astuun sinne jalan päälle suoraan ja jalka edellä taakse. Hyvä. Nyt yhdistetään. Tehdään 4 kertaa time step, jonka jälkeen 4 kertaa tämä perusaskel. Ja paino on oikealla ja lähtee. 2, 3, 4. Y, viereen, viereen. Cha, cha, y, ka, go. Cha, cha, y, ka, go. Cha, cha, y, ka. Ja sitten lähtee perusaskel. Eteen, kol, cha, cha, y, taakse, kol, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go. Meillä on 2. ja 3. tuolla perusaskeleessa suorat jalat. Ja perusaskel lähtee. Ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha. Time step. Y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go. Perusaskel eteen. Ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go. Ja time step. Ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go. Perusaskel eteen. Cha, cha, y, taakse. Go.
eteen, kolme. Taakse, kolme. Paikallaan, sainsten, kolme. Tja, tja, hyvä. Kyllä tässä hiki tulee, perusaskel eteen, kakko, tja, tja, yh. Taakse askel, tja, tja, yh. Kaksi suoraa jatkaa. Kakko, sen lisäksi oli se ykkönen siellä. Time step, kakko, tja, tja, yh. Kakko, tja, tja, yh. Kakko, perusaskel, kakko, tja, tja, yh. Kakko, tja, tja, yh. Kakko, tja, tja, yh. Kakko, vielä kerran. Time step, tja, tja, yh. Eteen, kakko, tja, tja, yh. Jos haluatte, voitte vähän ottaa käsiä mukaan siihen liikkeeseen. Time step, kakko, tja, kakko, tja, tja, yh. Kakko, tja, tja, yh. Kakko, perusaskel. Eteen, taakse, eteen, taakse. Time step, kakko, tja, tja, yh. Kakko, tja, tja, yh. Kakko, tja, tja, yh. Kakko, tja, tja, yh. Eteen, kol, tja, tja, yh. Taakse, kol, tja, tja, yh. Eteen, tja, tja, yh. Taakse, kol, tja, tja, yks. Sitten me käännytään. Ei otakaan eteen, vaan käänty. Askel, kol, tja, tja, yks. Ja kääntyy, kol, tja, tja, yks. Muista, vartalo edellä, kol, tja, tja, yks. Vartalo edellä, tja, tja, yks. Mä näytän tämän kerran vielä toisinpäin. Eli me ollaan tultu taakse perusaskel, neljäs, tja, tja, yks. Mä käännyn oikean jalan varassa. Vartalo kääntää teitä, suoraan jalan päälle. Takasi ja sivulle. Toinen suunta. Vartalo lähtee kääntyy. Ei haluta lähteä jalka edellä kääntyy, vaan käännetään koko vartalo, jalka, kaksi. Kol, tja, tja, yksi. Voidaan ottaa käsi sinne sivulle. Muistakaa, että aina ensin ne jalat haltuun ja sitten vasta lisäätte kädet sinne. Hyvä. Ja sitten me lähdetään alusta. Valmista. Pikkasen kannattaa ottaa vettä väliin, jos tulee liian kuuma. Lähtee. Y, ka, ko, tja, tja, y, ka, ko, tja, tja, y, ka, ko, tja, tja, y, ka. Perusaskel eteen. Ka, ko, tja, tja, taakse, kol, tja, tja, y, ka, ko, tja, tja, y, taakse, kol, kääntyy. Ka, ko, tja, tja, y, ka, ko, tja, tja, y, ka, ko, tja, tja, y. Alusta. Ka, ko, tja, tja, y. Ka, ko, tja, tja, y. Ka, ko, tja, tja, y. Ka, ko, eteen. Y, ka, ko, tja, tja, y. Taakse, ko, tja, tja, y. Eteen, ko, tja, tja, y. Taakse, ko, kääntää. Wa. Suoraan jalan päälle. Wa. Tja, tja, y. Ka, ko, tja, tja, y. Ka, ko. Vielä alusta. Ka, ko, tja, tja, y. Eteen, taakse, eteen, taakse, avaa, kakko, tja, tja, y, kakko, tja, tja, y, kakko, tja, tja, y, kakko, alusta, kakko, tja, tja, y. Hyvä, tänästi hyvät. Me lisätään yksi liike tänään tälle päivälle vielä sinne. Ja se lähtee samalla lailla kuin tämä avaus. Eli mä käännyn ja jatkan kääntymistä. Otan askeleen kohti seinää, käännyn ja teen saseen. Sama toiseen suuntaan, vartalo kääntyy. Kaksi, kol ja cha cha y. Hidas, hidas, cha cha y. Hidas. Hidas, tja, tja, y. Selkeä käännös vartalosta. Katse suoraan jalan päälle ja sivulle yhteen sivulle. Ja kääntyy ja katse
ja sivulle yhteen sivulle. Okei. Ja lähtee go. 4 alusta go. Cha cha ka go. Cha cha eteen. Eteen. Ja avataan. Ka go. Cha cha ka go. Kolmas. Ja nyt valmiina. Kääntyy. Askel, askel, cha cha y. Pienessä tilassa. Älä ota kauhean isoa askelta sinne. Muuten ei kerkee. Alusta. Ka go. Cha cha y. Ka. Ja näitä kannattaa käydä hitaasti läpi ja toistaa. Jos on ei ole tuttuja askeleita. Cha cha y. Ka go. Cha cha y. Ka go. Sitten avataan. Cha. Ja ympäri. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko. Vielä alusta. Hyviä vinkkejä löytyy myös mun Instasta. Tsekkaa se tilaukseen tuolta. Ka, ko, cha, cha, a. Insta tuolta, Facebook tuolta, YouTube tuolta. Ja tanssitaan vähän nopeampaa tempoa. Tässä tulee oikeasti lämmin, kun lähtee tekemään. Pieni vinkki siihen pyörähdykseen. Jos mä otan kauhean pitkän askeleen, käännyn, mä päädyn tänne ja mä en ehdi sinne jalan päälle. Joten suoraan vartalon alle ja heti käännöksen jälkeen jalan päälle. Ja aktiivisesti työnnätte jaloilla. Et muistakaa, että se mitä tapahtuu jaloissa, niin meillä on aina työntävä jalka. Se toinen heilahtaa sinne vartalon alle. Nyt on nopeampi tempo. Tarkoittaa sitä, että me tehdään paljon pienemmässä tilassa. Ei ehdi liikkuu niin paljon. Hyvä, lähtee valmista. Ka, ko, ne, y, kaks, ko. Lähtee nyt. Ka, ko, cha, cha, y, ka, ko, cha, cha, y, ka. Eteen. Cha, cha, y, ka, ko, cha, cha, y, ka, ko, cha, cha, y, ka, ko. Avaa. Ka, ko. Avaa, go, cha, cha, y, ka, go, cha, cha, y, ka, go, ympäri, ka, go, cha, cha, y, ka, go. Y, ka, go, ne, y, ka, go, ne, y. Muchacho! Eteen. Eteen, go, ne. Ykka ja kääntyy ne, ykka, ko, ne, ykka, ko, ne, ykka, ko, ne, ykka, ko, kääntää, ka, ko, cha, cha, y, voimakas työntö, cha, cha, y, ka, ko, cha, cha, y, ka, ko, ja alusta, ykka, ko, cha, cha, y, ka, ko, y, kaks, ko, cha, cha, y, ka, ko, cha, cha, y, taakse. Hyvä. Meillä on vielä biisei tulossa. Se, mihin mä haluan, että muistatte, kiinnitätte huomioon, olkapäät taakse, niska pitkälle, kyljet kannatukseen, hymy huulille, painopiste eteen ja lähtee. Y, ka, ko, cha, cha, y. Jos haluatte, niin voitte ottaa näitä käsiä tänne, mä vähän lisää. Y. Ka, ko, ne. Ka, ko, avataan. Ha. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, ympäri. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ja alusta. Vähän voi maustaa sitä oman mielen mukaan. Eteen. Cha, cha, y. Ha. Ha. Avaa. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka. Ja ympäri. Wow. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, ne, y. Ka, ko,
cha-cha, y. Wa, ka, ko, ne, y, ka, ko, eteen, ka, ko, cha-cha, y, taakse, ko, cha-cha, y, ka, ko. Avataan, ka, ko, cha, y, ka, ko, cha-cha, y, ka, ko. Ta, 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 voimakkaat painon siirrot on tärkeä. Ha. Ja sillä tavalla saadaan se vartalo liikkeelle. Y, ka, ko. Ka, ko. Ka, ko. Kaks, kol, eteen. Ka, ko, cha, cha, y, taakse. Eteen. Ja avaa. Y, ka, ko, cha, cha, y, ka, ko, cha, cha, y, ka, ko, cha, cha, y, ka, ko. Ympäri. Ka, ko, cha, cha, y, ka, ko. Cha cha y ka ko cha cha y ka ko ta ta u. Okei, vielä viimeinen biisi jorataan. Paino oikein. Ja lähtee ko ne y ka ko cha cha y ka ko cha cha y ka ko cha cha y ka ko eteen ko cha cha y taakse ko cha cha y. Taakse ko, avaa. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, ympäri. Uop, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ja alusta. Ka, ko, ja, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko. Ja eteen. Avataan. Cha cha y ka ko. Cha cha y ka ko. Cha cha y ka ko. Ympäri. Cha cha y ka ko. Saseet suoraan sivulle aina, ettei lähdetä puskaa käännöstä. Cha cha y. Cha cha y ka ko. Cha cha y ka ko. Eteen. Avaa. Käsi ensin sivulle. Sit voidaan nostaa ylös. Ka, ko ja ympäri. Cha, cha, y. Alusta. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, y, ka, ko. Ka, ko. Eteen kol. Ka, ko. Ja käänny. Sivulle. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko. Ympäri. Ka, ko, cha, cha, y. Cha, cha, y. Cha, cha, y. Alusta. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ka, ko, cha, cha, y. Ja eteen. Ko, cha, cha, y. Taakse. Cha, cha, y. Ja kääntää. Yes, se oli cha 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 siinä. Mun nimi on Matti Puro. Seuraa mua tuolta somesta. Pistä kanava tilaukseen. Kerro kavereille. Kato tää video uudestaan, joraa uudestaan. Mitä enemmän sä toistat näitä, sen paremmin ne jää sinne kehoon. Toivottavasti nähdään tanssitunneilla, joko täällä somessa, YouTubessa tai sitten livenä. Tuolta löytyy mun nettisivut, ottakaa yhteyttä ja tulkaa tanssimaan. Kiitoksia.